paperwork. Worse every year. You know, I chew up more pencils. Too much, too much. There's gotta be an answer. Ja sydämellisesti tervetuloa jälleen kerran Jean Mancini podcastin pariin. Minun nimeni on Jean. Ja tuijottelen tässä just tälläkin hetkellä herra Mancini. Ja miten menee herra Mancini? Ei mitään, mites tässä? Kovaa kuntoutusta. Nilkka meni futsaalissa ja tarkoittaa sitä, että meni sellaista tilanteesta, ei ollut ketään lähimainkaan. Käveli niin kuin astuin taaksepäin ja meni jotenkin epäortodoksiseen asentoon nilkkani. Ja siis mietin, että tuliko musta just samalla hetkellä vanha tai tämmöinen has-been. Tähän tapaukseen ei siis liittynyt mitään rikosta. Ei ollut mitään pahoinpitelyä, minkä uhriksi olisi joutunut. Että. Kyllä, kyllä. Mutta tänäänhän meillä olisi tarkoitus puhua vähän jälleen kerran rikollisuudesta ja summata vähän vuotta 2021 rikollisuuden näkökulmasta ja sitä summausta tekemään. Me ollaan pyydetty oikein tällainen, niin kuin voisi sanoa, että alan rautainen asiantuntija, Alibin pitkäaikainen päätoimittaja. Mika Lahtonen. Kyllä, joka on myös Hymyn päätoimittaja. Mutta ei ole tämmöinen vanhanaikainen päätoimittaja, joka istuu tuolla jossain niin kuin ylimmässä kerroksessa. Ikkunasta valtuu kaunis maisema ainakin keskikaupungille tai Töölölahdelle, vaan hän on siis tämmöinen, joka on itse tehnyt asioita. Ja oliko näin, että hänen konttorinaan toimii oma auto? Tällaista tietoa me ollaan saatu, että kaveri on kovin liikkuvaista sorttia ja sen takia tämäkin haastattelu puhelimitse sovittiin. Otetaan hänen yhteyttä ja pyydetään vähän summaamaan. Tietysti käydään hänen värikästä uransa myöskin läpi, mutta myöskin summataan vähän tätä vuotta rikostilastojen näkökulmasta, että miten nyt, mihin suuntaan ollaan menossa. Joo, itseä kiinnostaa myös toi hänen historiansa kanssa, että se on, no sanalla sanoen, niin kuin sanoitkin, niin värikäs ja ilmeisesti miehellä on tällaisia niin kuin paparazzi-historiaa, että jos Suomen ikään kuin mittapullon niin ihan tällaisia ensimmäisiä yhdessä Panu Hörkön kanssa, niin ihan mielenkiintoista tämäkin. Ja oliko näin, että hänellä oli jossain vaiheessa ollut sitten, että vähän niin kuin vihamiehiä, niin hän oli palkannut sitten kilvekseen Toni Halmeen. Tätäkin on pakko kysyä. Sääli, ettei saatu sitä yhdistettyä tähän meidän Halme-spesiaaliin, mutta tehdään tästä nyt sitten tällainen vähän niin kuin lisäosa sille. Kysytään, että mikä tämä Lahtosen ja Toni Halmeen kuvio aikoinaan oli. Ja kyllä tämä on mun mielestä ihan luontaista, että nyt haastellaan tällaista niin kuin, no, Alibin päätoimittajaa, kun tässä on kuitenkin tämänkin vuoden aikana ollut vaikka kaksoismurhaaja Janne Raninen ja Harri Nykänen, niin kuin rikoskirjailija, rikostoimittaja. Mutta sitten taas Nykänenkään ei ole sitten 20 vuoteen ikään kuin suoranaisesti ollut niin kuin suhteessa mihinkään niin kuin lehteen esimerkiksi. Ja sitten taas niin kuin Lahtosella on vähän erilaista näkökulmaa tähänkin. Juuri näin. Ja totta kai kiinnostaa ainakin itse Alibissa, kun se on tämmöinen ainoa lehti Suomessa, missä niin kuin kerrotaan rikoksista ja on vähän tämmöinen. Ja se on ilmeisesti todella suosittu lehti edelleenkin, niin että onko se joillekin tällaisille ehkä vähän pienemmille rikollisille, niin onko se joku meriitti päästä vaikka Alibiin? Totta, tämä kiinnostaa kanssa. Ja sitten tietysti nostetaan pari tänä vuonna erityisen paljon puhuttanutta keisiä ylös. Tietysti tämä Koskelan ihan järkyttävän traaginen teinimurha on sellainen, mikä kiinnostaa, ja Lahtonen varmasti on sitäkin tapausta seurannut ihan alkumetreiltä saakka. Kysytään siitä muutama kysymys, ja sitten tämä nyt niin kuin mikä vuosi toisensa jälkeen vaan jatkaa elämistään, eli Jari Aarnio-tapaus. Mutta ei mitään, otetaan yhteyttä Lahtoseen. Mika Lahtonen, Alibin päätoimittaja, Hymyn päätoimittaja, pitkäaikainen journalisti, paparazzi. Oikein paljon tervetuloa ja heti ensiksi kysymys, kuinka voit tänään? Hyvin, voidaan. Täällä on aika tiivis työviikko tämä viikko, mutta ihan, tämähän on ihan hauskaa tehdä näitä hommia. Miten jos miettii tätä kulunutta puolitoista vuotta, melkein kahta vuotta, niin miten ikään kuin korona-aikaan päätoimittaja Mika Lahtosella mennyt? No se on mennyt tietenkin poikkeusolosuhteissa, että jos ajattelee noita
alipin juttuja ja näitä oikeudenkäyntejä, niin ne on ollut aika poikkeuksellisia ja järjestetty usein toisella tavalla kuin normaalisti, että tällaiset etäyhteydet on niissäkin tutuiksi ja tietenkin maskit on vastaajienkin kasvoilla ja se on niin kuin tavallaan antanut heille tämmöistä niin kuin automaattista suojautumista, että ei naamaa heti tunnista. Mika Lahtonen, sä oot Uudestakaupungista kotoisin eli UGista ja aloitit toimittajana 80-luvun lopulla kirjoittamalla urheilujuttuja Uudenkaupungin Sanomiin, niin mistä innostus alun perin näihin toimittajan hommiin? No se tuli varmaan sitä kautta, että mä itse harrastin urheiluammuntaa, tarkkuusammuntaa ja olin silloin ihan SM-tasolla, kilpailin ja paikallislehdessä ei tämän lajin asiantuntemusta tuntunut olevan ja sitten aloin tarjota sinne paikallisiin lehtiin näitä ampumajuttuja ja siitä pikkuhiljaa se sitten laajeni koripalloon ja julkisuuden henkilöihin ja vähitellen myös rikoksiin ja tuli sitten valtakunnallisia lehtiä siihen joukkoon mukaan ja iltapäivälehtiä tuossa 90-luvun paikkeilla ja sitten oli tietenkin siihen aikaan oli sellainen rikoslehti kuin Rikosposti, jonne kirjoitin juttuja ja sitten vuodesta 99 olen ollut sitten Alipin päätoimittaja. Luin tuota Wikipedian kaikki tietävästä maailmasta, että 93 sinusta olisi tullut vähän niin kuin tällainen, voisi melkein sanoa, että Suomen ensimmäinen paparazzi-valokuvaaja tai ammattimainen paparazzi-valokuvaaja. Niin onko tämä, pitääkö tämä niin kuin paikkansa, että olit Suomen ensimmäinen tai ensimmäisiä vai onko tässä vähän niin kuin värikynää myöskin käytettynä? No kyllä siinä varmaan on vähän värikynää käytetty ja se johtui varmaan pitkälti siitä, että mä vuonna 1998 kirjoitin Paparatsin päiväkirja nimisen opuksen ja se sai sitten aika lailla huomiota ja varmaan sen myötä sitten niin kun tapahtui tämmöinen leimautuminen, että kyllähän paparatseja Suomessa ei ehkä siinä mittakaavassa, mitä itse sitten silloin olin, niin ei varmaan, mutta kyllähän paparazzikuvia sinänsä on ammattikuvaajat ottaneet jo minua aiemmin. Ja sitten tietenkin mun jälkeen on tullut uudet henkilöt ottamaan kuvia. Ja tuntuu siltä, että tuolla taitaa olla näitä kotikutoisia paparazzeja niin kännykkäkameralla ihan riittävästi nykyään. Niin, ja ennen kaikkea se on nykyään niin nopeata sitten myös lähettää se. Siis tämä paparazzi-ilmiö sinänsä silloin ehkä vähän negatiivinen kaiku, mutta sehän siis käsittääkseni syntyi 50-luvun lopulla Italiassa Roomassa, kun siis niin kuin lehdistö kyllästyi ikään kuin aseteltuun ja tällaisiin niin siloteltuihin julkisuuden henkilöiden muotokuviin. Eli tässä on ihan tämmöinen niin kuin journalistinen lähtökohtakin, mutta millaista se oli sitten tuohon 90-luvun puolivälikohtaan, että sitten kytättiin jossain Volvossa järkkärikameran kanssa ja valvottiin? Joo, kyllä se tapahtui sillä tavalla, eli Suomessa nämä, ainakin siihen aikaan kun itse niitä hommia tein, niin ne toimintatavat oli kyllä aika tämmöisiä vielä kilttejä kuitenkin verrattuna tuonne Italiaan ja Englantiin, että siellähän paparazzit liikkuu helikoptereilla ja moottoripyörillä ja näin päin pois, että täällä Suomessa niin se on ollut aika tällaista mukavuuden halusta touhua vielä ja sitä paitsi niin Suomessa ei makseta siinä samassa suhteessa kuin tuolla ulkomailla. Siinä se rahakin varmaan vähän sitten niin kuin sanelee näitä toimintatapoja. Varmasti niin kuin yksi kuuluisimmista kirjoittamistasi jutuista oli tämä vuonna 1997 tämä hymyssä suurta kohua aiheuttanut Speden ja Maria Drokkilan paljastusskuuppi, jos tällaista termiä voi käyttää, niin
miten tätä muistelet? Oliko tämä minkä näköinen hullun mylly silloin aikoinaan, kun toi juttu julkaistiin? No kyllähän se oli ja aiheutti kaikenlaista siinä. Että sanotaan, että se juttua lähti liikkeelle siitä ihan näistä huhuista, mitä oli. Ja jotkut lehdet kirjoittikin varovasti sivulauseessa lämpimästä ystävyydestä ja niin päin pois. Ja sitten siinä Hymyn toimituksessa niin asiaa pohdittiin ja päätettiin, että Spede on mielenkiintoinen hahmo ja nyt tietenkin jo edes mennyt, mutta todettiin silloin, että lähdetään ottamaan ihan selvää, että mikä tämä heidän suhteensa oikein on. Ja sitten sitä lähdettiin tekemään sitä työtä, millä tavalla asiat selviää, eli seuraamalla heitä ja heidän menojaan ja tulemisiaan ja dokumentoimalla se sitten myös kameran linssillä ja sitten kun juttu ilmestyi, niin ihan hetkeen ei mun mielestä Speden suunnalta kuulunut mitään, mutta sitten hän oli yhteydessä silloisen Hymyn päätoimittajan ja halusi tavata ja tähän tapaamiseen hän ehdottomasti halusi, että mä olen siellä myös mukana ja voin sanoa, että emme oikein päässeet siinä tapaamisessa yhteisymmärrykseen. Että mitä kaikkea siinä tapaamisen aikana keskusteltiin? No, Spede siinä sanoi, että kysyy, että miten tämä juttu niin kuin sovitaan. Ja eihän niin kuin suoraan mun mielestä mitään rahaa pyytänyt, mutta hän teki niin kuin selväksi sen, että me ollaan niin kuin velvollisia jotenkin asiaa nyt vastaamaan. Ja päätoimittaja silloin sanoi, että hänellä on oikeus tietenkin niin tehdä kantelu julkisen sanan neuvostolle ja on oikeus tietenkin nostaa tästä oikeusprosessiin, että jos katsoo jotain tällaista. Ja siihen Spede sanoi, että hän on mies, joka ei nosta oikeudenkäyntejä, ei käynnistä oikeudenkäyntejä, että hänellä on tällainen musta käsijärjestö ja luetteli siinä joitakin toimittajia nimeltäkin, jotka ovat olleet tämän järjestön uhreja. Ja sitten siinä kohtaahan me lähinnä päätoimittajan kehotuksesta niin me poistuttiin sitten paikalta ja todettiin, että tätä keskustelua nyt on turha jatkaa tässä näin. Ja oliko siinä jotain fyysisen uhan elementtejä? No siinä oli semmoista aika aggressiivista toimintaa, että taisi olla niin, että kun siitä yritettiin, istuttiin sellaisessa lossipöydässä tuolla Pasilla hotellissa, niin kun siitä yritettiin nousta ylös, niin hän vähän tuuppasi takas istumaan ja sanoi, että tästä ei lähdetä nyt yhtään mihinkään. Mutta sitten me vaan lähdettiin. Ja sen jälkeen hän oli sitten paljon yhteydessä ja lähinnä niin kuin soittamalla ja puhumalla ja aina tästä mustakäsijärjestöstä. Ja hän selitti sitä ikään kuin järjestöä sillä, että se on sellainen järjestö, jolla laitetaan niin kuin toimittajat niin kuin kuriin. Ja hän mainitsi nimeltäkin nyt jo edes menneen seuran legendaarisen toimittajan Isto Lysmän, joka kuulemma oli tämän järjestön yksi uhreista. Ja mä olin sitten silloin Lysmään yhteydessäkin ja kysyin, että mikä ihme tämä tämmöinen musta käsi oikein on. Ja ei siinä oikeastaan muuta kuin vähän naureskeltiin sille jutulle, mutta sittenhän meillä tapahtui vielä kyllä sitten tuolla tangomarkkinoilla tapahtui. Hänellä oli joku peleihin liittyvä rooli siellä. Siihen aikaan se tuli Maikkarilta ne
kilpailut ja sitten Spede siellä huuteli yleisölle, että varokaa tuota miestä ja sitten mulle sanoi, että hän esittelee mut suorassa TV-lähetyksessä ja että nyt susta tulee julkis. Ja muistan, että mä olin Maikkarin ohjaajan tuohon Mervi Pohjanheimo olin sitten yhteydessäkin siellä, että Spede tällaisia puhelee ja Mervi sitten vaan siihen totesi, että ei Spede voi sellaista tehdä. Että myöhemmin vielä illalla meillä oli tuolla Atrialla sellainen kutsuvierastilaisuus, niin hän oli tietenkin sielläkin sitten paikalla ja kävi sanomassa, että tuolla on miehet portilla odottamassa, että mut uitetaan tai hukutetaan tänä iltana tai yönä. Ja silloin muistan soittaneen ihan sitten Seinäjoen poliisillekin asiasta, että tällaisia puheita on ja asia sitten vaan jäi sille tasolle, että mitään hän ei tapahtunut sitten lopulta, että Maria Rokkila häntä yritti kovasti rauhoitella ja mä puolestani pyrin olemaan mahdollisimman kaukana hänestä, mutta kun hän kerran minut siellä oli nähnyt, niin hän ei niin kuin tavallaan antanut periksi, että aika pitkään hän siellä ikään kuin vähän niin kuin jahtas minua, mutta ei mulla Spedestä mitään pahoja muistoja. Muut on jäänyt mieleen, että nämähän on oikeastaan jo vähän humoristisia juttuja. Että. Kyllä, ja tämä liittyy siis nimenomaan tähän Maria Drokkilan Speden tällaiseen niin kuin joo, mahdolliseen kyllä. suhteeseen, mutta siis tässäkin vieraana meillä ollut Jussi Parviainen kirjoitti ehkä 10 vuotta sitten tuossa Ankara Totuus-blogissaan, vai oliko Juorukello-blogissaan, että Maria Drokkila oli siis Speden tytär, niin mitä sä tästä sanot? Onko tämä sitten jotain? En usko, mutta en toki myöskään tiedä, että vaikea sanoa että mikä siinä Parviaisen kirjoituksessa on. No, asiahan on niin, että se on joko totta tai se on epätosi, mutta joka tapauksessa niin mä henkilökohtaisesti en siihen usko kyllä. Okei, sano vaan sen takia, kun hän sitten vielä sanoi tuona aikana, niin En buske linnana de crew -keskusteluohjelmassa, että hän on nähnyt Perun kirjan asiasta, mutta siitähän ei sitten koskaan mitään todistetta tai olla loppeleissa. Mutta jätetään Spede ja Maria Drokkila nyt ja siirrytään vähän eteenpäin aikajanalla, niin tuli tosiaan Alibi-lehden päätoimittajaksi sellaisessa kohdassa, että lehdellä ei ilmeisesti mennyt kovinkaan lujaa, mutta sä et kuitenkin päätoimittajan ominaisuudessa sen levikin ihan tuntuvaan kasvuun, niin millä eväillä tämä onnistui? Siinä oli oikeastaan sellainen ydinkysymys tai asia oli varmaan se, että siihen tuotiin näitä rikollisten haastatteluita enemmän lehtien mukaan ja muutenkin vähän terävytettiin linjaa. Ihan aluksihan oli pientä haparointia, että kun Alibi oli aina haukuttu tai moitittu siitä, että kuinka siellä on näitä tällaista niin sanottua veripornoa, niin mä siivosin lehden tällaisista kuvista ja sitten muutenkin niin pyrittiin hyvin tämmöiseen niin kuin, miten nyt sanoisi, niin kuin hienompaan ja asiallisempaan rikoslehteen, mutta täytyy kyllä sanoa, että siinä jonkin verran menin metsäänkin, että sitten oli otettava niitä rumia rosvoja sinne kanteen mukaan ja toki niitä ihmisiä, sellaisia ihmisiä, jotka kiinnostaa lukijoita. Niin tosiaan itse asiassa
olisiko sekin ollut noin 10 vuotta sitten, tällainen Yle Femmalla esitetty kolmas valtiovaltaohjelma, missä vierailit ja jossa alibistakin keskusteltiin, ja siinä se muun muassa rinnastettiin vieläkin niin kuin pornolehtiin, eli toi stigma on niin kuin ilmeisen juuttunut tälle lehdelle. Joo, se on juuttunut, mutta kuitenkin sillä on sitten myös, se on oikeastaan myös meidän vahvuus, että silloin kun vähän sitä linjaa siinä alkutaipaleella vuonna 1999, niin laitettiin vähän kauniimmaksi sitä alibia, niin, silloin tuli aika paljon sitten myös tilausten peruutuksia ja sellaista viestiä, että nyt pitää, että no me tätä verrattiin niin kuin miesten lehteen, että eihän miesten lehdessäkään niin ole mitään iltapukukuvia, että siellä on sitä itse asiaa, ja niin kai myös sitten rikoslehdessä pitää olla, että siellä sitten kerrotaan asiat niin kuin ne on tapahtunut. Ja oikeastaan se on myös ollut vahvuus, että kuitenkin mennään vielä yksityiskohtaisemmin niissä oikeudenkäyntiselostuksissa ja pöytäkirjajutuissa kun sitten niin kuin muut mediat. Onko niin, että se on jonkinlainen merkkipaalu ehkä sitten niin kuin, siis jollekin rikolliselle, että hänen rötöksistään on tehty juttuja siitä sitten myös niin kuin uutisoidaan? Joo, kyllä se varmaan on tietylle ihmiselle, niin se on sellainen jonkinlainen merkkipaalu. Että ehkä jollekin vähän pikkurikolliselle sitten, ei varmaan millekään isommille mafiosolle. Niin, no rikollisia on niin erilaisia, mutta yleensähän nämä jengiläiset niin pyrkii välttämään julkisuutta lukuun ottamatta nyt ehkä joitakin yksittäistapauksia, mutta ja tietenkin niin kuin tuollainen oikein kunnon ammattirosvo, niin se varmaan haluaa kyllä jo sen oman toimintansa suojaamiseksi niin vähän pitää matalampaa profiilia, että jos olet vaikka talousrikollinen, niin sille ei varmaan ole kauheasti hyötyä siitä, että se antaa isoja haastatteluita mediaan. Mutta hei, tosiaan 2010 sitten Hymylehden verkkosivulla niin oli useissa artikkeleissa jotain juttua, että sä olit tehnyt Johanna Tukiaista rikosilmoituksen, jota niin kuin oltaisiin tutkittu sitten törkeänä kunnianloukkauksena, ja Tukiainen oli niin kuin sitten Alibilehden artikkelin mukaan pahoinpidellyt sua ja sen jälkeen vielä levittänyt sinusta raskaita syytöksiä omassa blogissaan, ja ilmeisesti se juttu jäi vähän niin kuin jäi sitten niin kuin silleensä, mutta mikäs homma tämä oli? No tämä oli sellainen homma, että hänestä tein jutun, ja sitten hänen tyylilleen ominaisena niin hän halusi alkoholijuomia, ja siitä sitten aloin vähän kieltäytyä, ja kun tunnistin nämä tietyt ongelmat, mitä siihen liittyy, niin vedin niin kuin sitten vähän henkseleitä niin sitten, että nyt on sitten sopiva aika ja päättää tämä haastatteluasia, ja hän siitä sitten ilmeisesti oli eri mieltä kovastikin, mutta asiahan sinänsä sovittiin, että en nyt hänestä ja hänen toimintatavoistaan nyt paljon haluaisi puhua edes, että siitä asiasta ei oikeastaan jäänyt sen enempiä asioita niin kuin itseäni vaivaamaan. Että. No mutta sitten pahoinpideltiin myöskin tuolla Jokelan vankilassa, ja tämähän oli aikoinaan, muistan kun tästä uutisoitiin, niin tämähän oli
kovastikin tapetilla ja aiheutti jonkin verran keskustelua myös siitä, niin kuin, että miten toimittajat voivat joutua tällaisiin uhkaaviin ja väkivaltaisiin tilanteisiin työtään tehdessä. Niin tästä luin juttua, että tähän siis jotenkin kai liittyi niin kuin vähän isommatkin asiat, eli tämä Late Johanssonin hänen uskoontuloon ja kolmen henkirikoksen tunnustamiseen liittyvä artikkeli, ja sitä sitten lähdettiin kostamaan, vai onko tähän liittyen tullut jotain uutta tietoa, että mistä tämä hyökkäys loppujen lopuksi johtui? No kyllä, tämä pitää paikkansa, että tosiaan sain tällaiselta vangilta pyynnön tulla haastattelemaan häntä, ja sitten sen jälkeen, sitten siellä vankilassa tapahtui, mitä tapahtui, ja sitten sen jälkeen poliisilta kuulin, että tällainen tiedustelutieto on tullut, että tähän liittyy tällainen jengirikollisuus, ja nimenomaan tämä on siellä ollut motiivina tämä Alipissa julkaistu Laten tunnustushaastattelu, ja tämän asian on itse asiassa vahvistanut sitten myöhemmin sattumalta eräällä huoltoasemalla tapaamani Keijo Vilhunen, joka sanoi suoraan, että se oli heidän järjestämä juttu. Tämä on varmaankin ensimmäinen tällainen vakava toimittajiin kohdistunut uhka ja toteutunut väkivallan teko, että tässähän on viime vuosina niin aihe ollut kyllä tapetilla, joka liittyy erityisesti niin kuin vankilahenkilökuntaan ja viranomaisiin muutenkin, niin poliisiin ja syyttäjiin ja tuomareihin, että ja sen myötä myös meihin median ihmisiin, että. No nyt kun olet joutunut kuitenkin useammankin kerran pahoinpitelyn kohteeksi, niin millaiset traumat siitä on jäänyt, vai oletko päässyt näiden kaikkien tapausten yli ihan ongelmitta? Kyllä olen päässyt yli, että ei ole mitään traumoja jättänyt. Että sen vankilapahoinpitelyn jälkeen tietenkin oli jonkin aikaa sellaista vähän henkisellä puolella, miten nyt sanoisi, niin kuin outo olo, että sitä varmaan tarkkaili sitten niin kuin ympäristöä tarkemmin. Ja sen jälkeenhän on näihin turvallisuuteen liittyviin asioihin keskitytty paljonkin ja on otettu huomioon monet asiat, että kuinka nyt esimerkiksi niin kuin tuntemattomia ihmisiä niin kohdataan ja tavataan ja minkälaisissa paikoissa ja sanotaan, että kyllä itselläni on niin sanotusti selusta aika hyvin turvattu kyllä. Kyllä. Jos katsotaan vähän tämän vuoden 2021 rikostilastojen näkökulmasta, perataan tätä, niin rikollisuus on edelliseen vuoteen verrattuna vähentynyt, mutta silti koko ajan tuntuu, että kuulee tuolla koko ajan entisestään niin kuin eriskummallisemmista ja karmeammista tapauksista, niin miten sulla on kuitenkin pitkä otanta, niin miten sä näet, mikä homma tässä on, että onko rikollisuuden luonne sitten esimerkiksi muuttunut sun mielestä johonkin suuntaan ja mihin? Joo, tästä paljon puhutaan ja sitä on eri viranomaistahojenkin kanssa käyty tällaista vapaata keskustelua, että mistä tämä oikein johtuu ja erityisesti nuorten vakavat väkivallan teot on nyt viimeisen vuoden aikana niin noussut tapetille ja on todella niin kuin ihan tilastojenkin valossa, niin esimerkiksi tapon yritykset on lisääntynyt. Että nyt en lukuja muista, niitä kävin tuossa hetki sitten läpi kyllä, mutta niin joka tapauksessa niin siinä on selvä nousu näissä nuorten vakavissa väkivaltarikoksissa. Ja voi olla, että siihen liittyy tämmöinen ihan tällainenkin asia, että ei niin kuin mieletä sitä samalla tavalla
että mitä siitä väkivallasta niin kuin seuraa sille uhrille. Että jotain potkitaan ja hypitään päällä, niin sitä ei niin kuin ehkä ymmärretä, että sen ihan oikeasti niin voi aiheuttaa ja aiheuttaakin kaikenlaisia vammoja sisäistä verenvuotoa ja niin päin pois. Että voiko olla sitten jotenkin niin, että tämä nykyinen nettikulttuuri niin on sitten jollakin tavalla vääristänyt näitä nuorten ajatuksia. En tiedä, siinä on varmaan tätä ihan asiantuntijat kyllä tutkii tätä ilmiötä, että mistä tämä johtuu. No, ootko kuullut mitään spekulaatioita siitä, että mikä siellä netissä esimerkiksi aiheuttaisi tällaista käytöstä, että ei osata nähdä niitä seurauksia? No se, mitä keskustelussa on niin kuin tullut noussut esiin, niin se on varmaan on se, että tällainen epätodellinen maailma eletään niin kuin epätodellisessa maailmassa siellä netin syövereissä ja sitten nähdään sellaista väkivaltaa, joka ei sitten oikein kellekään aiheuta mitään tai sitten aiheuttaa, mutta kaikki hoidetaan niin siististi, että siitä ei niin kuin, se ei anna sellaista samanlaista niin kuin kuvaa kuin sitten todellinen elämä. Että. No sitten toinen juttu, mikä nyt on varsinkin nyt tässä syksyn aikana puhuttanut tosi paljon, niin on tämä poliisien määräraha-asia. Ja poliiseiltahan yritettiin, tai siis meinattiin leikata ihan huomattavia summia määrärahoista pois. Ja tähän oli perusteluna esimerkiksi kiristyvä taloustilanne ja sitten tällainen, että laitetaan niin kuin ennaltaehkäisevään työhön tätä rahaa, mikä on sinänsä mielenkiintoinen käsite kyllä, mutta nyt tätä budjettia on katsottu kyllä kuntoon ja sähän kirjoitit tästä pääkirjoituksenkin, oikein sähäkän pääkirjoituksen, jossa tylytit sisäministeri Ohisaloa asiasta, niin onko tässä nyt vähän tämän tyyppistä ajattelua ilmoilla, että jos ei ole poliiseja, niin sitten ei ole myöskään rikollisia? Sanotaan näin, että tämä ylipäätään niin kuin turvallisuusalan resurssitilanne on sellainen, jos me niin kuin ajatellaan niin kuin ihan niin kuin vähän laajemminkin, että terveydenhoito ja kaikki tällaiset, niin kuin meillä pitäisi mun mielestä yhteiskunnassa niin kuin kuitenkin hoitaa nämä tietyt asiat niin kuin kuntoon, että oli ne sitten poliisin määrärahat tai vanhustenhoito tai et siis se on tällaisen sivistysyhteiskunnan merkki, että pidetään huoli niin kuin perusturvallisuudesta. Ja mun mielestä niin kuin poliisi on tietenkin siinä yksi merkittävässä roolissa ja se vaatii, että mä sanoisin, että jätetään nyt jotain konserttitaloja tai jotain vastaavia, niin mieluummin rakentamatta kuin että ne pistetään poliisin resursseista. Ja sitten täytyy ottaa huomioon se, että meillä on rikollisuuteen on tullut niin uusia elementtejä. Meillä on koko ajan ulkomailta tulossa uusia rikollisryhmiä. Ja se vaatii poliisilta kyllä satsauksia ja sitten tietenkin kaikki tällaiset niin kun terrorismiin liittyvät uhat ja sitten tietenkin ihan tavallisen kansalaisen, ihan puhutaan massarikoksista, niin kyllähän siellä on sellaisia asioita, jotka niin vähän tuntuu huolestuttavalta, että jollekin tuollaiselle pikkurikokselle poliisi ei kykene nykyään tekemään juuri yhtään mitään. No, mitä tähän ollaan päädytty? Miksi on niin vaikeaa periaatteessa nykyisin ihmisten katsoa tätä asiaa siltä kannalta, kuin tärkeä on tällaisen niin kuin sisäisen turvallisuuden ylläpito? Tietysti se on meidän poliittisista päättäjistä kiinni, että mä en
kovin paljon kyllä tähän nykyiseen hallitukseen kyllä ole alun alkaenkaan luottanut näissä asioissa. Ja sitten kismittää erityisesti se, että meillä tuntuu sisäministeri välillä tulee sellainen olo, että onko hän elokapinan puolella vai poliisin puolella. Että mun mielestä sisäministerin kuuluu olla puolustaa tota poliisia ja poliisin henkilöstöä. Ja hän ei ole sitä kyllä tehnyt tota ainakaan samalla tavalla kuin aiemmat sisäministerit. Niin tästä nyt on jo hetki aikaa, mutta kirjoitit tiukan pääkirjoituksen Hävetkää Tranberg ja Ranta-aho, eli liittyen tähän katiskajuttuun, niin miten muistelisin, että oliko niin, että pian tästä sun tiukasta pääkirjoituksesta, niin Ranta-aho sitten tunnusti kaiken, niin oliko tässä jotain yhteyttä? En mä usko, että siinä on mitään yhteyttä ollut sen alipin pääkirjoituksen kanssa, että se nyt oli sellainen jonkinlainen, näitähän kirjoitellaan myös tunteen purkauksina joskus näitä pääkirjoituksiakin ja tietenkin kun tota, on seurannut myös, miten näille käyttäjille tota noin, pahimmassa tapauksessa tapahtuu, niin se ei ole oikein kiva juttu se sellainen, että mutta mulla nyt ei ole mitään henkilökohtaista, miten nyt sanoisi, niin kuin kaunaa Ranta-ahoa kohtaan, että me ollaan kyllä ihan käsittääkseni puheenväleissä silloin, kun siihen mahdollisuus vaan on. Että. Kyllä. No mennään seuraavaan aiheeseen. Tämä onkin sitten, jos mahdollista, niin vieläkin synkempi, niin kohta tulee siis vuosi tästä surullisesta Koskelan teinimurha-tapauksesta tuolla Koskelan entisen sairaala-alueen lähellä. Siis tämä teinipoika tapettiin 3 NS-kaverinsa toimesta, niin tässä puhuttiin jo aiemmin, kerroit näistä, että nuoret ikään kuin, että ei heitä sillä tavalla jotenkaan kiinnosta sillä tavalla ikään kuin edes ajatuksen tasolla, että miten sitten, jos ikään kuin minä lyön tätä toista tyyppiä, että hän voi saada aivovaurion vaikka, niin miten tämä tapaus tuli ensinnäkin sun tietoon ja kuinka yleisesti, että kuinka tiiviisti seurasit tätä tapauksen niin kuin tutkintaa? Tässä oli niin kuin paljon kaikkia kiemuroita, ei vähiten sen takia, kun oli just 16-vuotiaista pojista kyse. Joo, siis tämä taisi tulla ihan poliisin kautta tämä tieto on. Saattoi kyllä olla niin, että jotakin vihjettä tuli siitä, että siellä Koskelan alueella on jotain poliisitoimintaa tai jotain, että näin mä muistelisin, mutta poliisitiedotteen kautta se alkoi se kuva muodostuu, että kuinka vakavasta asiasta on niin kuin kysymys. Ja kyllä totta kai sitä tuli seurattua hyvin tiivisti ja äärimmäisen surullinen tapaus. Ja en voi sanoa tietäväni, mutta hyvin suuri oletus on tässä se, että tässäkin on käynyt niin, että ei oikein ole sitten lopulta tiedetty, että mitä siinä oikein ollaan tekemässä. Että niiden eri henkilöiden roolithan oli tässä sitten hiukan poikkeavia toisistaan, mutta kuitenkin ylipäätään nämä henkirikokset, mihin osallistuu useampi taho, niin näistä aika herkästi tulee sitten sellaisia tuomioita, että niistä tuomitaan sitten kaikki sen perusnimikkeen mukaan. Ja että siinä ei sitten enää aleta erittelemään, että kenen toiminta on aiheuttanut sen kuoleman, vaan siinä sitten usein laitetaan sitten kaikki tuomiolle. Mutta tämä on sellainen vähän tyyppitapaus nuorten hölmöilystä ja siitä varmaan
varmaan sekin voi pitää kutinsa, että porukassa hölmöys tiivistyy. Niin, nämä tekijät sitten sai nuorena henkilönä tehdyistä murhasta niin yksi reilun 10, yksi reilun 9, yksi reilun 8 vuoden tuomiot. Niin mitä mieltä olet, että oliko nämä tuomiot sun mielestä oikein mitoitettuja? No kyllä mun mielestä ne tuomiot on ihan linjassa sen mukaan, mitä tämän tyyppisestä voidaan olettaa, että tuomitaan, että kun on nuorena henkilönä tehdystä teosta, niin näin se varmasti ihan oikein on mennyt. Monihan on varmaan sitä mieltä, että nämä pitäisi tuomita 80 vuodeksi linnaa, mutta mä en sit oikein tiedä sitäkään, että kun tarkoitushan on kuitenkin se, että näistäkin nuorista kaikesta huolimatta vielä tulisi niin kuin yhteiskuntakelpoisia ja palaisivat vielä yhteiskuntaan, niin sitä mä vaan aina joskus vähän mietin, kun vaaditaan näitä maksimaalisia tuomioita, niin onko sitten loppujen lopuksi niin kuin hyötyä, että meillä otettaisiin sellaiset rangaistukset käyttöön, että tällaisetkin nuoret henkilöt niin olisi sitten kymmeniä vuosia vankilassa. Mä luulen, että he ei sieltä yhtään parempina tulisi kyllä takaisin yhteiskuntaan. Joten se, mitä tämä uhri vähän niin kuin jätettiin heitteille monenkin viranomaistahon puolesta, niin siitähän syntyi aikamoinen keskustelu myöskin. Otettiin puheeksi tämä lastensuojelutyön resurssointi esimerkiksi, niin miten niin kuin tällaisilta tapauksilta voitaisiin välttyä tulevaisuudessa, millaista työtä meidän pitäisi tehdä sen eteen? No sen olen ainakin kuullut, että lastensuojelu on myös helisemässä, että meillä on paljon huonosti voivia nuoria lapsia. Ja lastensuojeluasiakkuuksia on paljon, ja olen kuullut sitäkin, että jopa tällaisia sijoituspaikkoja niin ei enää ainakaan kaikilla alueilla niin tunnu olevan. Ja kyllähän niin kuin tällainen pahoinvointi, lisääntynyt pahoinvointi, kai voidaan todeta, että se on niin kuin faktaa, että jotenkin tuntuu tietenkin surulliselta, mutta myös ajattelen sitä sillä, että siihen ennaltaehkäisevään työhön pitäisi kyllä saada resursseja. Et mikä se sitten on? Sehän tietenkin vaatii rahaa ja se vaatii ihmisiä lisää töihin ja näin päin pois. Mutta niin kyllähän tuolla kai koulumaailmassakin on kuraattoreilla ihan riittävästi töitä, että Sieltä ne varmasti lähtee niin kuin kumpuamaan, ja miksei jo tuolta varhaiskasvatuksen puolelta jo. Mennään tuohon viimeiseen aiheeseen ennen kuuluisaa bonuskysymystä, niin sehän on totta kai Jari Aarnio ja hänen viimeisimmät käänteet, ja vähän alle vuosi sitten, eli joulukuussa 2020, niin Aarnio tuomittiin käräjäoikeudessa murhasta, johon hän ei periaatteessa ollut niin suoraan fyysistä osaa eikä arpaa, eli siis epävarsinaisena laiminlyöntirikoksena. Aarnio tosiaan sai tuomion, Keijo Vilhunen hänen tuomio sitten peruttiin, ja tämä liittyy siis tähän Volkan Ynsalin palkkamurhaan, oliko 2003. Niin millä mielin oot seurannut tämän keissin uusimpia käänteitä hovissa? Meilläkin oli alkuvuodesta Janne Raninen vieraana, joka oli tämän Volkan Ynsalin lapsuuden kaveri, ja hänet tästä aikanaan myös murhasta tuomittiin yhtenä osallisena. No kyllähän kun ihan alussa tuli tämä tieto, että häntä epäillään laiminlyönnin perusteella murhasta, niin kyllähän tämä
oli kyllä sellainen pommi, että mä ajattelin, että vielä tämäkin vielä tähän päälle, että kaipa tämä Ulvilan murhajuttukin kohta laitetaan Arnion niskaan, mutta näin vähän tavallaan karkealla huumorilla, jos voi sanoa, mutta tota no niin, et eihän tällaista niin kuin olisi sentään voinut uskoa, että tämähän on ennakkotapaus ja tämä tulee todennäköisesti sitten menemään myös tuonne korkeimpaan oikeuteen, näin vahva ennakkokäsitys mulla on ja sitä on vaikea sanoa, että mikä tämän hovioikeuden lopputulos tulee olemaan, tai ylipäätään mikä tulee olemaan lopputulos tässä tota no niin, käräjäoikeus näki asian sillä tavalla, että Arnio on syyllinen ja se hänen kynnyksensä siinä on ylittynyt, mutta tota no niin, itse en pitäisi tätä kyllä ihan niin selvänä juttuna, niin kuin ei tietenkään olekaan selvä juttu, että sehän on ihan päivänselvä asia ja sitähän ei ole Arnio kiistänytkään, että kaikenlaisia huhujahan oli liikkeellä tällaisista niin kuin Unsaalin kohdistuvasta väkivallasta ja näin päin pois, mutta täytyy ottaa huomioon kyllä sekin, että siellä huumepoliisissa ne kaverit kuulee kyllä kaikenlaisia juttuja ja kaikenlaisia huhuja, että kuka tapetaan ja kuka kenellä tehdään mitäkin ja että ei se ole mikään ihan semmoinen niin kuin poikkeuksellinen juttu, että tällaisia huhuja niin kuin liikkuu, mutta enpä mä nyt Arniota lähde puolustamaankaan, koska sen ratkaisunhan tekee tietenkin tuomioistuin. Että. No itse asiassa meillä oli tässä vähän aikaa sitten vieraana myös rikoskirjailija, rikostoimittaja Harri Nykänen. Tämä Harri Nykänen ihmetteli esimerkiksi sitä, että Arnio tuomittiin just tästä nimenomaan tästä epävarsinaisena laiminlyöntirikoksena tehdystä murhasta, vaikka ilmeisesti tätä käsittelevä laki tuli voimaan vasta 2004 tammikuussa, eli tämän Wolfgang Olsenin murhan jälkeen. Niin mitäs mieltä tästä? No olen kyllä myös ihmetellyt sitä, että mun mielestä ei senkään perusteella tulisi tuomita, mutta kuten sanoin, niin tuomioistuin sen ratkaisee nyt ensi kädessä hovioikeus. Kyllä, no vielä tuosta Nykäsestä, niin hän kyseenalaisti meidän vieraana myös syyttäjän näkemyksen siitä, että Keijo Vilhunen olisi toiminut Arnion kilpimiehenä, tai ainakin piti häntä äärimmäisen huonona kilpimiehenä, jos näin tosiaan oli, ja muutenkin Nykänen kertoi, että ikään kuin syyttäjällä oli poliisin kanssa yhteistyössä niin kuin kova halu tuomita Arnio oikein raskaimman kaavan kautta, ja niin kuin itsekin vähän nauriskelit, että kohta häntä syyttää niin kuin Ulvilan perhesurmastakin, niin näetkö sä tämän asian vähän samalla tavalla, että ihmettelet tätä Vilhusen kilpimiesroolia tai sen paikkaansa pitävyyttä? No voin kyllä tähänkin yhtyä, että kyllä tässä Arnion jutussa niin on ollut sellaisia piirteitä tosiaan, että ainuttakaan kiviä ei varmasti jätetä kääntämättä. Että. Mikä siihen vaikuttaa? Onko se jotenkin niin poikkeuksellista, että ylempi tämmöinen poliisijohtaja on sitten paljastumassa tällaiseksi, ettei sanoisi konnaksi, ja sitten ikään kuin halutaan niin kuin selvittää tämä perin juurin? No jonkin verranhan sitä on spekuloitu. Hurimmat esittää, että tässä olisi jonkinlaisesta vuosien ajaltani kostosta kysymys, mutta mä en nyt siihen kyllä usko, että mun mielestä kysymys on ihan puhtaasti viranomaisten
työstä siitä, että tämä halutaan tutkia nimenomaan erityisesti siksi näin tarkasti, koska kysymys on niin kuin ollut viranomainen ja on ollut kovassa asemassa huumepoliisin päällikkö, niin mä uskon yksinkertaisesti siihen, että halutaan niin kuin tutkia niin perinpohjaisesti, että kukaan ei pääse sanomaan, että tässä nyt ainakaan niin kuin suojellaan ketään. Niin, puhut kostosta, niin kuka kostaa siis? No paljonhan on puhuttu siis KRP:n ja Helsingin poliisin huonoista väleistä, mutta sekään ei ihan ole niin mustavalkoinen asia, että varmaan siellä huumepuolella niin on ollut sitä skismaan. Mutta esimerkiksi mun käsittääkseni niin kuin murharyhmä, jotka niin Helsingin poliisissa kuin KRP:ssäkin niin tutkivat henkirikoksia, niin mun käsittääkseni nämä yksiköt kyllä on tehnyt erinomaista yhteistyötä ja tulleet hyvin juttuun toistensa kanssa. Siitä uutisoitiin joskus aikoinaan, tästä on nyt siitäkin varmaan jo 10 vuotta ainakin, että tällaiset liivijengiläiset olisi sinua uhkailut tällaisella urjalalaisella huoltoasemalla ja ilmoitit siitä asiasta sitten poliisille ja joidenkin tietojen mukaan ilmeisesti just itse Jari Aarnio olisi käskenyt sitten näitä jengiläisiä lopettamaan sinun kiusaamisesi, niin mihin tämä tieto ikään kuin, perustuu, että se olisi ollut Aarnio, joka olisi käynyt sitten antamassa mahtiukaasia liivijengiläisille, että nyt lopettakaa se häiriköinti. Tämä perustuu siihen, että olin yhteydessä sen huoltoaseman kohtaamisen jälkeen tuohon Helsingin poliisin murharyhmän päällikköön, eli Kari Tolvaseen, ja sitä asiaa sitten selviteltiin, ja poliisi omalta osaltaan varmaan hankki vähän tätä tietoa, että mistä tämä, mitä niin kuin oikein on niin kuin tapahtunut, ja sanoin sitten, että tai kuvailin, että mitä siellä huoltoasemalla sitten tapahtui ja minkälaisia uhkauksia siellä esitettiin, niin Tolvanen sitten vaan siihen totesi, että hän puhuu noille Aarnion porukalle, ja sen enempää mä en asiasta tiedä, että tämä on vaan, tämä jäi niin kuin sille tasolle, että mä en asiasta Aarnion kanssa henkilökohtaisesti puhunut mitään. Et oletan, että näin varmaan on tapahtunutkin, että siinä on Helsingin huumepoliisi vähän yrittänyt rauhoitella sitten sitä. Ja tämä vuosi oli mikä, muistatko tarkalleen tuosta, kun tämä liivjengi uhkaili? Ihan tarkkaan mä en muista sitä vuotta, mutta se yhdistyy samaan ajankohtaan, kun oikeudessa käsiteltiin tätä Herlinin perijättären sieppausjuttua. Joo, eli se oli tämä Turunen, eli puhutaan varmaan ehkä jostain 2008 vuodesta, peikkaisin suunnilleen. Joo. Kylmiltään. No sitten, mä luulen, että tämä alkaa olemaan viimeinen kysymys, tai ainakin viimeisiä, niin tämmöinen bonuskysymys. Toni Viikinkin Halme kuoli 11 vuotta sitten, kohta 12 vuotta sitten oman käden kautta, niin Toni Halme tosiaan toimi aikanaan ilmeisesti hetken aikaan sun henkivartijana, niin mitä, miksi, milloin? No hän oli silloin tämän paparazzin päiväkirjan julkkareissa, toimi ikään kuin tällaisessa roolissa, mutta mun on kyllä sanottava, että tässä oli kyllä enemmän kysymys show-meiningistä kuin mistään tästä henkivartiointihommasta, että hän oli siellä paikalla toki kyllä, mutta ei siinä nyt ollut odotettavissakaan mitään
ja ylipäätään nämä viihteeseen liittyvät jutut ja nämä paparazzi-jututkin, jotka on kuitenkin koskee julkisuuden henkilöitä, niin niissä mä en ole koskaan kokenutkaan mitään semmoista erityistä uhkaa. Että kyllähän tuolla tiiliskivet on lentänyt kaivohuoneen edustalla ja kameroita on rikottu ja kaikkea tämmöistä, mutta en mä koskaan kokenut, että sitten kun mennään tällä rötöspuolella, niin tämä on sitten jo ihan kunnon juttua, että täällä sitä sitten saa sitten jo vähän miettiäkin, että kuinka siihen pitäisi suhtautua, kun joku jengiläinen vaikka haluaa tavata Stockmannin kahviossa, niin siihen ehkä sitten jo otetaankin vähän turvamiestä mukaan. Että. Kyllä, kyllä. Vähän vielä tuota Halmetta, niin hänethän muistaa niin kuin showmiehenä ja tällaisena suunpieksijänä ja kerroit, että siinä oli hänen tapauksessaan, että hän toimii henkivartijana niin, että siinä oli enemmän tällaista showsta kyse, niin tunsitko kuitenkin muuten Halmeen sitten jossain määrin? Tunsin, juu, kyllä. Me tultiin oikein hyvin juttuun Tonin kanssa ja pidin hänen persoonastaan ja oikein mukava kaveri oli kyllä, että taisi olla kyllä vielä silläkin tavalla, että mulla oli joku osuus siihen hänen ehdokkaaksi lähtemiseen politiikkaan. Ja kerro vähän tuota, millainen osuus tämä alkoi ikään kuin hieman kiinnostamaan, että mitä Mika Lahtonen on tehnyt tämän asian eteen? No siinä oli sillä tavalla, että mulla oli edesmennyt isäni oli vanha SMP-taustan omaava ja perussuomalaisten touhuissa mukana ollut. Ja sitten me tavattiin Halmeen kanssa Pasilan hotellissa, niin oli sitten eduskuntavaaleja tulossa, niin Halme sitten sanoi mulle, että ei hän ole kukaan ollut yhteydessä. Ja mä siitä taisin sitten mun isälläni sitten mainita, että Halme tällaisia kyselee. Ja sen jälkeen hänen sitten oltiin yhteydessä. Olisi saattanut ehkä olla muutenkin, mutta joka tapauksessa niin tämä saattoi laittaa vähän sitten vipinää siihen. Ja sen jälkeen ymmärtääkseni hänestä ja Timo Soinista tuli oikein hyvät ystävät myös ja näin, mutta olen mä sitten Nykäsen Matinkin ehdokkuuden takana kyllä ollut. Siinä kuultiin Mika Lahtosta. Sieltä tuli ihan mielenkiintoista tarinaa. Vähän moneltakin vuosikymmeneltä, mutta oliko joku sellainen aihealue, mikä erityisesti jäi Herra Mansinin mieleen? Oliko se Spede-tarina? Joo, no se oli ihan mielenkiintoinen kyllä kanssa, että eikä ottanut tätä kantaa tuohon suoraan tuohon Parviaisen Drokkila Speden tytär väitteisiin. Tai no sanoi, että ei usko, mutta ei myöskään lähde niin kuin varmuudella sanomaan. Mutta ehkä toi Arne juttu oli sillä tavalla kiinnostava, että tuossa aika paljon Lahtonen peesas, enkä tarkoita, että peesas peesaamisen vuoksi, mutta oli aika samoilla linjoilla Nykäsen kanssa tästä, että Aarnio tunnutaan nyt niin kuin ikään kuin vähän joka asiasta halutaan niin kuin saada tuomiolle ja varmaan se onkin totta ihan niin kuin jonkunlaisen tällaisen yhteiskunnallisen paineen ja oikeusjärjestelmän uskottavuuden takia, mutta siis en mä myöskään väheksy Nykäsen ja Lahtosen niin kuin näkemyksiä tässä, että kyllähän tämä on verrattain moninainen keisi. Ja toikin oli nyt sinänsä sääli, että me kerettiin tekemään tämä meidän huikea hieno Toni Halme -spektaakkeli tässä vähän aikaa sitten, ja siihen ei tajuttu ottaa Lahtoseen jo yhteyttä tänne hänen ja Toni Halmeen keskinäisten kuvioiden tiimoilta. Mutta hyvä, että saatiin se nyt dokumentoitu. Kyllä, ja Halme on kuitenkin niin iso hahmo, että varmaan tosi monella ihmisellä on häneen ollut jonkunlainen niin kuin suhde tai niin kuin tämmöinen kontakti jossain kohtaa elämää. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin Jean Mansini kiittää ja kuittaa ja toivottaa kaikille turvallista matkaa
mutta älkää silti unohtako tehdä taas kaikkia näitä niin monta kertaa aikaisemminkin jo lueteltuja sosiaalisen median aikakauden hömpötyksiä. Kyllä, ja kiitos oikein mukavasta Toni Halme spesiaalipalautteesta. Se lämmittää kovasti, koska kyseessä oli meillekin tietynlainen lempilapsi, joka odotti itseään pitkään ja kannatti tehdä. Kyllä, ja sitä tehtiin nimenomaan hartaudella, sitä tehtiin suurella vaivalla, mutta ennen kaikkea suurella sydämen palolla. Kiitos kaikille. Kiitos.